Hyvää päivää. Kuten jotkut jo varmasti huomasivat, taustallani näkyvät Kemijärven pitkät sillat. Olemme siis Kemijärvellä. Tämä on ensimmäinen paikallis-TVn lähetys Kemijärven kaapeliverkostossa. Tässä ohjelmassa tulemme kuulemaan Kemijärven telepiiripäällikköä, asiaa Viitostiestä ja kulttuurikämpästä. Tulemme kuulemaan myös kemijärveläisten mietteitä kaapeli-TVstä, mutta näihin asioihin palaamme vasta hetkisen kuluttua. Kemijärvi rakkahin oi, sulle kaunehin lauluni soi. Siellä syntymä juuret, lapsuus leikkini suuret, elin rannallas huolettomaan. Aaltois loiskeen rannoilla sain, kuulla poikana ongella ain. Ahven jurrikat tummat, poikuus muistojen summat, rantakiviltäs muistona on. Sua muistan vielä, kun illalla Kemijärven pitkällä sillalla katsoin mä virtaan, iloni virtaan, muistojen helmissä on. Katsoin mä virtaan, iloni virtaan, muistojen helmissä on. Kasvoi kaupunki rannalla sun, liki vettäsi kuvastuu kun ilta aurinko loistaa purppuraisena, poistaa huolet huomisen mielestäni. Kansakultani ihailin sua, et hän unhoita koskaansa mua. Poikas muistathan vielä rantakivillä siellä, kuinka varpaita lirkuttelin. Sua muistan vielä, kun illalla Kemijärven pitkällä sillalla katsoin mä virtaan, iloni virtaan, muistojen helmissä oot. Katsoin mä virtaan, iloni virtaan, muistojen helmissä oot. Suuret selkäsi kutsuvat vaan kansa purteni seilailemaan. Katson vaaroja sieltä, murheet muistojen tieltä, kauas haihtuvat unholahan. Emmän niemen ohitan pois, kunpa täällä ain seilata vois. Vettä purteni piirtää kirkon torni, jo siitä saavun satamaan rauhain. Sua muistan vielä, kun illalla Kemijärven pitkällä sillalla katsoin mä virtaan, iloni virtaan, muistojen helmissä oon. Katsoin mä virtaan, iloni virtaan, muistojen helmissä oon. Hyvät katsojat, tämä on Kemijärven telealueen historiaan jäävä tilaisuus. Tämä on ensimmäinen paikallisesti tuotettu ja paikallisesti lähetetty TV-ohjelma Kemijärvellä. Olen Ari Seiles ja telealueen päällikkö. Tässä ensimmäisessä paikallislähetyksessä kerron teille TeleTV-verkosta ja sen tarjoamista paikallislähetysmahdollisuuksista Kemijärvellä. Verkosto on nyt rakennettu Kemijärven keskustaan ja se
kattaa noin 1000 asuntoliitäntämahdollisuutta. Tänä kesänä laajennamme verkon kattamaan Särkikankaan, jolloin se ulottuu lähes 2000 asuntoon. Ensi vuonna rakennamme Isokylän suuntaan ja niin edelleen. PTL Tele rakentaa verkon, järjestää sen kanavien käytön ja jakaa siihen yleiset TV- ja radiokanavat. Mutta PTL Tele ei itse harjoita ohjelmatuotantoa, vaan järjestää vapaana olevan kanavan, esimerkiksi jonkin paikallisen yhteisön tai tiedon tuottajan käyttöön sen kanssa tehdyn sopimuksen mukaan. Paikalliskanavan katselusta ei tulevaisuudessakaan peritä eri maksua. TeleTV on tulevaisuuden tiedonsiirtoverkko. Seuraavalla kerralla enemmän TeleTVn tarjoamista palveluista. Olemme nyt Aittakadulla. Takanani on Luhti Aitta-niminen talo-osakeyhtiö. Se on liittynyt jo kaapeli-TV-verkostoon ja kävimme kysymässä yhdeltä talon asukkaalta, Uolevi Lehtiseltä, mitä mieltä hän on kaapeli-TV:stä. Nyt tässä vierelläni istuu Uolevi Lehtinen. Milloin teidän taloyhtiö liittyy kaapeliverkostoon? Taloyhtiömme liittyi kaapeli-TV:n syksyllä 1986. Asennustyöt saatiin valmiiksi tämän vuoden tammikuussa, jolloin kuvaa päästiin katsomaan. Ovatko asukkaat olleet tyytyväisiä? Asukkaat ovat olleet tyytyväisiä liittymisestämme, ja sitähän jo kuvaa sekin, että päätös tehtiin kaapeli-TV:n liittymisestä yksimielisesti. Mitä kaapeli-TV on teille henkilökohtaisesti antanut? Se on ensinnäkin lisännyt katselumahdollisuuksia jo pelkästään sen takia, että kuvan tekninen laatu on kaapeli-TV:n ansiosta parantunut. Ja koska olen innokas urheilun katsoja, katselin molemmilta nyt näkyvältä satelliittikanavalta nimenomaan urheiluohjelmia ja niistä ehkä lähinnä jalkapalloa, joka on mielilajini. Koska ottelut useasti tulevat myöhään illalla tai yöllä, nauhoitan ne videolle ja katselen sitten sopivana ajankohtana. Samoin luonto-ohjelmat ovat ainakin minulle semmoisia ohjelmia, joita tulee katsottua. Onko näin ollen TV:n katselunne lisääntynyt liittymisen myötä? No jo edellä mainittu vastaus osoittaa sen, että kyllä television äänessä tulee istuttua entistä enemmän. Lieneekö sitten hyvä vai huono asia? Mikäli kaapeli-TV:ssä esitettäisiin paikallista TV-ohjelmaa, minkä tyylistä sen pitäisi mielestänne olla? Paikallis-TV:n tulo paikkakunnalle on varmasti mielenkiintoinen asia ja avaa monia mahdollisuuksia paikallis-TV:n käyttöön. Lähinnä tulee mieleen viihdeohjelmat ja niistä paikkakunnalla olisi sopiva ohjelma minun mielestäni kaupunginvaltuuston kokoukset,
joissa kaupunkilaiset sitten pääsisivät paitsi kuuntelemaan, myös katsomaan kaupungin valioiden esiintymistä. Ja mikäpä estäisi kaapeli-TVn ottamasta paikallisia urheilutapahtumia myöskin kuvaan mukaan. Mitä te sanoisitte sellaisille henkilöille, jotka vielä epäröivät liittymistä kaapeliverkostoon? Sanoisin heille, että jo pelkästään, kuten edellä olen maininnut, kuvan tekninen laatu paranee niin paljon, että se jo yksin omaan puoltaa liittymistä kaapeli-TV:hen. Ja tietenkin valintamahdollisuudet laajenevat ja sitä myöten pääsee katsomaan useampaa ohjelmaa ja laajemmalta maailmalta. Ja tietysti kaapeli-TV:n tulo paikkakunnalle lisää huomattavasti paikallisten asioiden tuloa, sanotaanko televisioon. Eli siis kaikille epäröijille sellaisia terveisiä, että mukaan vain. Kiitoksia sinulle. Kiitoksia. Olemme nyt täällä Kemijärven keskustassa ja kyselemme ihmisiltä, mitä mieltä he ovat kaapeli-TV:stä. Päivää. Oletteko liittyneet kaapeliverkostoon? En ole. Aiotteko joskus tulevaisuudessa liittyä? No sitä ei nyt tulevaisuutta tiedä. Sitähän saattaa liittyä moneen muuhunkin tulevaisuudessa, mutta tällä hetkellä ei ole vielä tuolle, kun mä asun vähän tuossa syrjässä, niin en ole vielä niin veettykään niitä kaapelia eikä. En ole vielä, mutta eilen viimeksi tuli ainakin kolmas tarjous, että täytyy nyt vakavasti harkita. No eihän sitä ole liitetty vielä, kun ei ole mahdollisuutta liittyä. Aiotteko liittyä, jos on joskus mahdollista? Totta kai. Nykyaikaa täytyy seurata ja heti kun se tuohon Kallahanvaaraan Välikankaan tietää, millä on mahdollisuus, niin mukaan vaan. En ole vielä liittynyt ja sitä Särkänkalle parasta aikaa vedetään ja olemme kyllä miettineet sitä asiaa, mutta niin taas olen pohtinut tätä, että kun se minkästä ohjelmaista tulee, niin kannatteko sen liittyä? En ole. Aiotteko liittyä? No jos se Soppelaan päin tulee, niin ilman muuta. En ole vielä liittynyt. Kyllä tarjottu on, kieltämättä. En ole. Aiotteko liittyä? Ai. No se on isästä kiinni. No heti jos kaapeli tulee nurkalle, niin mikä siinä? Joo, kyllä ollaan. Mikäli kaapeli-TV:ssä aletaan esittää paikallisohjelmaa, minkä tyyppistä sen pitäisi mielestänne olla? No minusta kaiken näköistä ajankohtaista. Lähinnä niin kuin urheiluohjelmat tietysti kiinnostaa meikäläisen. On niin kuin meikäläisen mieleen. Kemijärven kulttuuria. En tiedä mitä se on, mutta jotakin semmoista. Niin, se on varmasti paljonkin mietittävä asia. Se mitä nyt muilla paikkakunnilla ja etelässä on tapahtunut, niin lähinnähän se on ollut sellaista ajankohtaista asiaa, joka varmasti olisi Kemijärvelläkin minun mielestäni sopivaa ohjelmaa. Ehkä jos urheilukilpailut ja jospa me, kun tuo kulttuurikämppi tuossa valmistuu, niin saataisiin sinne omiin voimiin jotain ihan hyviä tapahtumia, niin joku tällainen mielestäni voitaisiin myös lähettää kemijärveläisille. Mikäli kaapeli-TV:ssä näytettäisiin paikallista TV-ohjelmaa, millaista sen pitäisi olla? No asiaohjelmaa ja tietenkin sopivasti viihteellä höystettynä, niin kyllä se mulle kelpaisi. No musiikkipitoista enemmän ja vähän sitä nuorten ohjelmaa paljon enemmänkin. Ei mitään asiaohjelmia ja sitten voisi elokuvia olla ja kaikkia susta hyvää. No maakunnasta kaikkia tietopuolista jotakin ohjelmaa. Niin, joo, kyllä paikallinen ohjelma olisi hyvää, mutta tuota, kun siinä ei tunnu, että siinä ei ole sitä paikallista ohjelmaa vielä ollut ainakaan muualla, missä on ollut. Kyllä se, no en mä nyt yhtäkkiä osaa sanoa, että minkälaista se pitäisi olla, mutta kyllä pitäisi olla niin kuin paikkakuntaisia tapahtumia kaikkia, mitä on, niin semmoista. No näin nuorena niin nuoria koskeva asia. Ja sitten mitä täällä paikkakunnalla tapahtuu ja tuommoista. Jos se nimenomaan on, niin kuin se toivomus onkin, että se on paikallista ohjelmaa, niin kyllä meillä on kovasti, minä kun olen uskovainen kaveri, me toivotaan kovasti hengestä ohjelmaa siihen mukaan. Hengestä ja luonto-ohjelmia ja tietenkin tämän paikkakunnan asukkaita koskevia asioita. Näitä minä ainakin toivon itse. Ja jos nyt ajattelee, mikä minua erityisesti kiinnostaa, niin
luulisin, että näitä tämän kaupungin taloudenhoitoon ja yritystoiminnan kehittymiseen liittyviä ratkaisuja, mitä yritykset ja yrittäjät ajattelevat ja mitä kaupunki ajattelee, niin niistä varmasti olisi hyvä saada tuoretta tietoa. No, enemmän uutista, ajankohtaisia paikakunnallisia asioita. No, mahdollisimman monipuolista tietysti, mutta tietysti paikakunnan asiathan kiinnostaisi eniten. No, asia ja semmoista luonto-ohjelmaa, semmoisista ne meikäläinen pitää. Ja asiaohjelmia ja ehkä noita kaiken maailman rämpötyksiä, nehän niistä saisi olla pois. Ja nuorethan nyt tykkää niistä rämpötyksistä. Nyt olemme kulttuurikämpän rakennustyömaalla. Tällaiselta siellä tällä hetkellä näyttää. Talossa tulee olemaan muun muassa kirjasto, nuorisotilat ja teatterisali. Mitä muuta työmaalle kuuluu, sitä kävimme kysymässä vastaavalta mestarilta. Vieressäni seisoo rakennustyömaan vastaava mestari Ville Juntura. Miten rakennustyöt ovat pysyneet aikataulussa? Kyllä ilmeisesti jonkun aikaa verran ollaan jäljessä, mutta yritetään aikataulua kiinni ennen talon valmistumista tuossa kesäkuun loppuun. Minkä tyylisiä ongelmia rakennustyön aikana on ilmentynyt? No, alussa meillä oli nämä lakot heti ja sitten talvella tuli kova pakkaset, ne viivytti jonkun verran, mutta onneksi saatiin osa taloa lämmöt päälle, että päästiin jatkaan töitä, ettei kovin paljon jääty aikataulussa jälkeen. Milloinka tämä rakennus on lopullisesti valmis? Tämä on jos tuossa urakoitsijoiden osalta kesä-heinäkuun vaihteessa, ilmeisesti vähän heinäkuun alkupuolella menneen, mutta niin rakennuttajallahan sen jälkeen alkaa vasta kalustelut ja varustelut, että niillä menee tuonne syyskuulle. Ennen kuin se on ilmeisesti viikkiä, se pidetään joskus syys-lokakuussa vasta, ennen talven tuloa. Joo, no toivotaan, ettei mitään suurempia vastuksia rakennustöissä enää esiin. Kiitos teille. Ja nyt tulee asiaa Viitostie työmaalta, joka on toinen suuri rakennustyömaa Kemijärvellä. Taustalla näkyy Kemijärven Viitostien rakennustyömaa Kemijärven keskustan ja Särkikankaan välillä. Ihmisiä on paljon puhuttanut tien huono kunto. Vieressäni seisoo vastaava mestari Erkki Puurunen. Milloin asiaan saadaan korjaus? No, kyllä se huono kunto ainakin häipyy tässä, sanotaan, parin kuukauden sisällä. Silloinhan meillä on tarkoitus tähän vetää tuommoinen bitumisora, eli kantavan kerroksen sidottu yläosa. Ja se ihan kansan silmässä ja kansan kielelläkin se vastaa tien hyvää käyttökelpoista päällystettä. Siihen tullaan maalaamaan kaikki kaista, merkinnät ja suojatiet ja niin poispäin. Mutta se ei kuitenkaan vielä mikään lopullinen, sillä parin vuoden sisällä siihen sitten vedetään lopullinen asfalttikulutuskerros, joka sitten entistä paremmin miellyttää ihmisten pyöriä ja jalkapohjia. Eli tie on siis parin vuoden kuluttua täysin valmis? Kyllä se on. Silloin se on ihan täysin valmis, mutta niin kuin sanoin, niin kyllä se tässä tämän kuluvan kesän aikana niin alkaa näyttää täysin valmiilta. Se, että ensin kaikilta osilta niin kuin istutukset, nurmetukset, jotka vaatii oman aikansa kasvaakseen, niin niiden osalta se vasta ensi kesänä sitten on paremman näköinen. Onko rakennustyöt pysyneet aikataulussa? Kyllä ne on. Meillä oli viime talvena näiden kovien pakkasten ja muiden siihen liittyvien seikkojen takia näiden vaikeiden töiden rakentajille niin siltaurakoit siellä vähän vaikeuksia. Ja niiden osalta työ on hieman aikataulusta myöhässä, mutta se oikeastaan vaikuttaa muuta kuin hieman siirtää tätä päällystämisen ajankohtaan. Pari viikkoa myöhempään pitää nyt sitten ihmisten vielä kestää tätä menoa.
Eli kyse ei ole mistään pitkästä ajasta? Ei ole. Kyllä se sanotaan 2-4 viikon sisälle asettuu tämä viive sitten siinä. Eli siis kemijärveläisille tiedoksi, että parin vuoden päästä pääsemme ajamaan Särkikankaan ja keskustan välillä leveää uutta hyvää tietä. Onko teillä vielä jotain sanottavaa tämän tietyn osalta? Kyllähän siinä on paljonkin sanottavaa, mutta ei voi sanoa, että minä valittaisin sitä, että näitä teitä on jouduttu pitämään niinkin huonossa kunnossa, niin kuin läpikulvit sitä arvostelevat. Jo parin vuoden ajan me olemme tässä repineet näitä paikkoja auki ja niitä taas rakentaneet uudelleen. Ja siinä aikana myöskin pyrkineet siihen, että kun bitumisoraa nyt tähän lasketaan tänä kesänä, niin sen jälkeen ei enää tarvitsisi katkoa ajoreittejä ja muita, eikä tulisi minkään paikatun näköinen sitten tästä. Se, että tässä on mennyt näinkin kauan, niin sen lisäksi, että tämä on vielä suurehko projekti, niin sanoisin, että jos tie halutaan rakentaa hyvään kuntoon, lopullisesti pysyvään hyvään kuntoon, niin se vaatii oman aikansa. Eikä niin ei mitään taikatemppuja ole olemassa, kyllä ne on kaikki tehtävä niin kuin kuuluu. Ei sen kummempia terveisiä, jotta vielä hetken kärsivällisyyttä ihmisille vaan, niin kyllä se siitä järjestyy. Me kaikki toivomme, että rakennustöissä ei enää tule mitään suurempia vastuksia. Kiitoksia teille. Nyt siirrymme hetkiseksi pois ajankohtaisista asioista. Katsomme muutamia tapahtumia viime talvelta. Tässä välähdys kaamostansseista loppiaisena, jossa oli ensimmäistä kertaa mukana myös ammattilaispareja. Viivymme heidän seurassa muutaman esityksen ajan. Amapolla, lindísima amapolla, será siempre mi alma tuya sola. Yo te quiero, amada niña mía, igual que ama la flor, la luz. Del alma. Sentir que tus besos se anidaron en mí, igual que paloma mensajera de luz. Saber que tus besos se anidaron en mí, haciendo en mis labios la señal de la cruz. Nació de ti, nació de mí, de la esperanza. Nació de Dios, para los dos, nació del alma. Kiitoksia.
Tämä välähdys taas tulee Suomutunturilta, jossa järjestettiin nuorten freestylin MM-kilpailu. Katsomme otteita vauhdikkaimmista lajeista. Thank you.
Ihan lopuksi pieni katsaus paikkaan, jossa tämäkin ohjelma on saanut lopullisen muotonsa. Editointistudiomme sijaitsee Särkiportin kellarikerroksessa. Täällä teemme ohjelmat valmiiseen esityskuntoon, leikkaamme kuvatut otokset oikeaan järjestykseen ja lisäämme tarvittavat äänet ja tekstit. Kuvauspalveluyhtiönä tarjoamme palveluksia tietysti myös yksityisille ihmisille, tärkeiden perhetapahtumien, häiden ynnä muiden sellaisten kuvauksiin. Mainittakoon myös studiomme valmiudesta siirtää 8 mm kaitavilmit videonauhalle. Tämä tällä kertaa. Kiitoksia seurastanne. Tämän nieven ohitan pois, kunpa täällä ain seilata vois. Vettä purteni piirtää kirkon torni, jo siitä saavun satamaan rauhaitahan. Sua muistan vielä kun illalla, Kemijärven pitkällä sillalla, katsoin maavirta. Katsoin maavirtaan, iloni virtaan, muistojen helmi sä oot.